Ja nyt tota alettiin kuvaamaan, niin kyllä jännittää. Heti tuli paskat housuun. Mut joo, niin, me on Joni ja me niinku, kuten vissiin tiedätte, niin mitä se siellä? Mikä tuo tämmönen? Mitä tuo meinaa? Tarkoitti sinun ihoväriä. Niin, punainen. Ajattelin puhua alussa niinku ihan helvetisti on niinku tyhmiä lajeja. Niinku autopoolo. Ja niinku kelatti tässä yksi päivä, että elefanttipooloja. Siis niinku autosta ajetaan ja sitten jotain palloa lyödään. No mut se oli minusta vähän niinku tyhmä laji. Sillä ylipäätään. Ja mennään tästä nyt pienellä aasinsillalla elämän viisauksen, niin alan kansista puhumaan. Me aina kelailen aamuisin, että on heräillä, niin siinä aika ajoissa ja sitten, että ole se muutos maailmassa, minkä haluaisit nähdä meistä. Ei, kun me on se 5 minuutin päästä ja sitten me on taas se 5 minuutin päästä ja sitten minulla menee siinä muutoksessa yleensä aika monta tuntia ja ei minusta tuu edes sitä muutosta, mä oon vaan niin laiska. Niin, joo. Kylläpä naurattaa. Kaikki ihan paskan vakavina. Mut nyt punaastuttaa. Ei oo kyllä ikinä ollut näin hiljasta, mutta aletaanhan puhumaan homoista. Koska se on aihe, me tykkää homoista. Itekin on vähän. Se luokiteltiin sairaudeksi joskus. Niin se olisi hyvä, kun meikä olisi työnantaja sitten soittaa työntekijä, että ei vitsi, että meikkä iski homo. Kauheasti tekee mieli perässä, että sitten itse työnantaja, no mie ymmärrän kyllä miekin. Minunkin tänä aamuna ihan älyttömästi mieli perässä, että onneksi vaimo antoi. Ja meillä on niistä maailmassa isompia ongelmia kuin homojen avioliitto. Me ei käytä nykyisin mediaa, me käytä YouTubea. Sieltä näkee ne ongelmat. Niin, isompia ongelmia homojen avioliittoa. Sitten meillä kun ei ole ikinä sitä rahaa, niin sitten me tehdään tutkimuksia Sitreuna etanoiden seksielämästä. Ne on niinku ollut tutkimassa silleen, että voi, nyt me ei taas vitsi saada tutkimusavustus, rahaa, ei mut kato Sitreuna etanoita. Että onpa ovela seksielämä niillä ja siihen sitten menee 3 miljoonaa euroa. Mut joo, siitä sitten mä oon miettinyt noita hautakiviä. Et ne on niinku aika omituisia. Et minkä takia, kun me heitetään kuoppa joku, niin sen jälkeen se pitäisi kivi laittaa päälle. Mikä magia tässä kivessä on? Onpa hiljasta. Kerronko? Joo. No mietitään vaikkakin kivi kestää, niin siinä on se niinku iäisyys, kun laitetaan maapoveen kuule lepoon ja sit siihen kiveen kaivertaan sinun nimi ja niin se on muisto niin. ihmisestä. Oli se sitten puuriitti tai kivi. Niin. Jaa, kiitos. Kato, tässä oppii. Ja sitten no, ei sitä hautakivestä se enempää kuin totesin, että on aika tyhmä asian kanssa, mutta sitten semmoisen istumismietiskelyn zazen oikein tommonen mystinen nimi. Jos on niinku istuttaa paikallaan mietiskellään. Meikäläinen on harjoitellut sitä jotain 10 vuotta, mutta alussa mulla meni vähän yli se. Tunnetusti. 9 tuntia päivässä tuijotan seinää mietin, että käyn kävelemässä, mietin. Se meni vähän yli, että 9 tuntia on ehkä liikaa saseeneita. Sitten, ootteko huomannut, että me ollaan eräkannuttu luonnosta aika paljon? Siis jos tääkin olisi luonnollista, niin tää toimisi ja työ nauraa sitten.
Tää on ihan luonnoton otuus. Meillä on vaatteet päällä. Täällä oli hyvin yksi kuntoutuja sanoi toiselle kuntoutujalle sille aika kauniisti, että siellä on ylitehokas mutantti, jota ei saa tehdä liikaa vai mitenköhän se meni? Ei liikatuotantoa. Ylitehokas mutantti, jota ei ole tarkoitettu liikatuotantoon. Massatuotantoa, sieltä se tuli. Täällä on muutenkin niin välillä vähän omituisia ollut hetkiä, kun istutaan tuolla yhdessä ja siellä on sitten 3 paranoidia skitsofreenikkoa yhdessä istuu ja kaikki ollaan hiljaa. Kaikilla pyörii vaan päässä, ei vitsi. Sitten on puolen tunnin hiljaisuus ja yksi lähtee kävelemään. Joo. Ne ihmettelee, niin miten mustalaisista aina saadaan niin huono kuva. Että kaveri niin kuin sanoi, että nyt kun on ne mustalaiset, että mitään muuta kuin moralla metsästä. Ei se mitään muuta, koko ajan ovat siellä vaan. Ei sen enempää, minun vähän ihmetytti se. Mutta se kaveri, se ei ollut rasisti, vaikka se niinku koko ajan puhuu rasistisesti. Se sanoi, minä olen naturalisti. En ole ikinä kuullut tuommoista sanaa, mutta ihan mielenkiintoista oli kuullut. Ja se tässä on iso juttu, että tämä nyt olisi jollain tavalla mielenkiintoista teistäkin. Mutta mennään tuohon Puraannaan. Niin ootteko huomannut, että se mainos aiheuttaa päänsärähkyä? Siinä soi se Pura eli sen niin aina pakko mennä. Itse käytän parasetamolia, mutta ajaa samaan asiaan. En oo vathaava. Tulee. Mut hei, Itella. Tiesittekö, että posti vaihtoi Itella? Ja nyt voittokotiin. Se on takaisin posti. Siis, tiesittehän työ? Uskomatonta. Miksi piti vaihtaa se nimi? Mut nyt on iloinen, kun se on taas posti. Sitten luvin lehteen yksi päivä. Lehdestä aina saa hyviä näitä, tykkään koomikkojuttuja tehdä, niin lehdestä saa hyviä, että olin tuijottanut ruutua 6 tuntia. Katsoin poranoa, totesin olevani seksiaddikti. Siis kyllä me ainakin siinä jossain vähän aikaisemmin ymmärrän, että joku on vialla, että 6 tuntia tuijottaa sitä ruutua. Niin muuten, joo. Tarvitsen apua. Täällä niin kuin me on itse analysoinut tätä mikä tää nyt onkaan. Niin paljon itse analysoinut, että no varmaan tehnyt itselleni 7 uutta persoonaa tässä itse analyysin aikana. Se on liikaa. No niitäkin. Sitten täällä välillä niin kuin yksi kuntoutuja tuli minulle ja sitten kysyi vaikka, Joni, mitä äijä? No ei mitään. Ahaa, minä vaan katsoin miten se reagoi. Mukava keskustella. Sitten haluaisin mennä tuohon lempiaiheeseen itsemurha. Tai siis murha, vähän tuo ärähvika tuolta pärisee, mutta kyllä sen kanssa tullaan toimeen, niin itsemurha, niin miettikää kun se epäonnistuu, että on musta aseella, että tätä lähtee puolet naamasta. Siis voiko olla nolompaa hetkeä elämässä? Siis en voi sanoa, että oma kokemusta, mutta kumminkin mie hankkisin 2 asetta, mie satsaisin. Kumminkin se on semmoinen viimeinen sijoitus. Mie satsaisin siihen. No joo, no mie join pontikkaa 13-vuotiaana, niin voitte päätellä miten tämmönen mökö on tullut olemaan.
Kyllä on hiljasta yleisössä nyt. Hyvä, että joitakin naurattaa. Me puhuttiin tuosta mielenosoittamisesta yksi päivä, että mielenosoittaminen on semmoinen, mihin pitää koota niin porukkaa. Ja sitten tehdään niin virallinen mielenosoitus. Niin sittenhän tietenkin melakkapoliisi tulee paikalle eteen siihen mielenosoittajien eteen ja ne heittelee niitä kaikilla, no anteeksi, räjähtäisyyttä. Niin kaikilla, no heittelee kumminkin kaikilla kivillä. Millä nyt heitelläänkään? Millä heittelet ihmistä, mistä et tykkää? Lasilla. Jollain. Mut kumminkin, niin sitten on vielä jotkut tulee vasta mielenosoittamaan. Niinku tanssimaan sinne ja heiluttelemaan Suomen lippuja. Mitä helvettiä? En tiedä. Vastamielenosoitus. Siitä taas hyppään aasista siltaan. Ja miettikää mitä oikeesti me syödään. Me syödään niin paljon niinku... Mitä? Einestä. Einestä, niin. Mut siis kun luet mitä niissä eineksissä on aina. Ja aina luen niitä pusseja. Hyi helvetti. Ja sitten me heti jakamaan. Vaan syömään. Tulee niinku syöty aina silleen tekopyhänä, että joo, no epäterveellistä sitten itse vetää niitä kuin viimeistä päivää. Me on tullut siihen tulokseen, että kun on tässä kaiken näköistä masennusta ollut ja kaikkea, että me tarvitsemme lääkityksen, mutta kun se lääkitys oikeasti pitäisi olla oikeaan oireeseen, eli vitutukseen. Eli minun vituttaa vaan, niin me tarvitsemme lääkkeen siihen. Niin näitä nimiä ollaan keksitty jo valmiiksi, että vitutuksneks ja vitutusta, les ja kaikkea. Mut lääke vitutuksen ehdottomasti markkinoille. Sille alalle me ei kuulu. Markkinabisnekseen. Joo. Kyllä te olette hiljaisia nyt tänä iltana. Niinkäs teet? Elämä on välillä vähän tämmöistä, että tarvitsisi lääke vitutuksessa. Mut sitten onneksi on elämässä apukirjoja. Ootteko lukenut vaikka Sikkereitä? Tai kaikkia näitä apukirjoja, että kuvittele vaan mitä haluat, niin se tulee sinulle. Miten meillä on oikeesti vieläkin nälähätää ja kaikkea sotia, että mä kuvittelen, että... Aha. Joo. Kyllä tämäkin paikka muuttuu. Me joku sulee tulee, jos meillä on liikaa kuvittelevaa. Hyvä elämäapu. Kiitos. Salaisuus on siinä, että kuvittelet vaan. Me kuvittelee, että tääkin meni hyvin, vaikka tää menee ihan päin perässä. No eikä mene. Mulla on huippuyleisö. Mut niin. Me on huomannut lähivuosina, että me on aika täynnä paskaa. Siis se vaan jossain vaiheessa elämää, silloin pitäisi niinku sanoa jo pienenä, että siellä yksi kahtoo, että niin, miekin on huomannut. Niin jossain vaiheessa elämää huomaa, että ei vitsi, että mä oon kyllä ihan täynnä paskaa. Et, niinku, miten me en oo ennen huomannut, että... En siis vihjannut, että sinä olisit täynnä, mutta siis minä oon ainakin täynnä paskaa. Ja tiedän sen. Ja sitten kaikilla on kiire. Me niinku istutaan vaikka 5 minuuttia, ollaan paikalla ja ollaan sitten hiljaa, tulee semmoinen ahistava hiljaisuus, että hei, pelataan nyt bilistä, tehdään tätä, tehdään tuota. Tehdään koko ajan niinku on pakko, että ei missään nimessä tuu sitä iljettävää hetkeä, kun ootte vaan. No, pakko on koko ajan kiire ja sitten kun loppuu se kiire, niin on ihan sellainen, mitä helvettiä nyt pitää tehdä. Ei niinku kellä on mitään hajua. 6 miljardia ihmistä on kiireen jälkeen. Mitäs nyt? En tiedä siihen. No en miekään tiedä. Hyvä, että oli kiire. Ja sitten siitähän se johtaa tylsyyteen. Et sitten tylsää tehdä jotain. Niillä on niinku linkkiä, se johtaa sitten tyhmyyteen. Et tehdään niinku tämmönenkin esitys. Mut me kuulin
tähän lopuksi vielä, ootte ihan selvästi lopeta, joo. Kuulin tähän, että yritä olla yrittämättä. Siinä on teille elämän viisaus ja minä kiitän, että kuuntelitte ja tämä oli tässä. Kiitos.